Juu, siinä on niin paljon niitä, jo, että mä en pysty takamaan, ettei kun raskaan, sillä ei sitä käytä. Huomata tarvittavana jotakin sellaista, mitä ette tienneet tarvittavamme vielä aamulla, kun tänne päin lähdimme. Professori on siitä merkillinen vähittäiskaupan muotoilusta. Tietäkin muista ei näe nyhteitä asiakkaalta. Eikä hintaa hirveästi muuta. Jaha, sä kertaa jos oikein kuvaa. En mä tässä ottaa tosta, kun meillä on... jotka kuljettivat kuntomerkkiä autoja. No niin, tuokin selvisi. Kyllä se koni on tosiaan kunnissa. Nyt siellä kärki on jossain, en ole nähnyt, mutta tuolla näkyy ainakin Jani Wikholm. Mutta se, että minä tuon rohkilohtaisen pitkään. Tämä on aika uusi kerho, Neiti Raul, ja kuka on tämän puheenjohtaja? Jaha, nyt olette puheenjohtajakin tämmönen...
No se on sen tupakkaasti hintaa, se noudattelee. Vaan koko ajan. Siellä on varmaan miettinyt, että porukka pysyy paljon tyynempänä, kun se saa tupakkaa. Tänään huomenna pelata. Taktiikka laji. Ei kai. Ai ai. Kiva peli joo, ei mitään. Joo. No tota, jopa olla selityksen mukaan tulkaa itse koittaa tässä sarkahoukka. Tai 4 vuotta. No eihän sitä kauan. Tuossa tuota Paavo mainitti, että täällä on rompettori ja minä kävin kiertämässä. Vallan mainio rompettori. Let's give me a gang. Silloinhan me laitettiin Janin kanssa se marssalli silloin. No mä olin veivannut, se eka kerran Suomessa. Joo, silloin viime vuoden. No pari vuotta. Ennen rauta ja petrolia, niin silloin edellisviikolla. Nyt meillä kaikki on siinä vapaana, niin eiköhän heitetä kukaan keihys. Helvetissä hyvää rauta, hankkeen kukaan hei. Se musta laadi, joka on isäntä aina, että haikuille sille työkkäsi heitä sitä ja vau! Silmä on niinku vittu niinku. Pienemmin, eiku isommin. Eiks sä, sullako ei peukalo pyöri? No sähän sä mainosti kuinka... Mukavaa se pyörittely on. Kuinka päin jakoimella käännetään, kun käännetään kiinni? Niin on. Kun paspäin se menee kiinni. Mut eikä sitä nyt heti kiinni kuulta. Ei, mutta no kuinka päin mutteria. Jos toisit päin. No niin, aukas. Niin se kohdistuu tälle siirtoleukapuolelle tänne, jottei se tule tuonne se suurin työ. Jumalauta, otatko sä ensimmäisen? En. No minä autan. Sitten kun kaveri rupeaa olla oikein huonossa kunnossa, niin painetaan paineja oikeastaan suuntaan. Joo, niin tuloa tänne. Tää on ainakin päin.